Kaikille meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aiemmin on torstai-live. Joo, minä laitan lataukseen, koska akku on jäljellä 6%. Joo, täytyy laittaa lataukseen. Joo, taas on tämmöinen lyhyt live. Lyhyt live tosiaan on ja otin pienen päikkarit ja mä sain tänne sen levy tänään. Bloodimon Window Form The Dark. Ja tommonen levy sain sitten tänään postista. Tänään se on julkaistukin. Se levy. Ja se löytyy myös Spotifysta. Joo, sori, että nyt on vähän nopea live, koska mä en nyt jaksa. Olla livessä kauhean pitkään. Huomenna jaksan. Huomenna tulee vaakatason live. Joo, mä nukun sitten pienen päikkäritkin tuossa, että jaksaa valvoa. Joo, tuli sitten vaihdettua editoriikin. Editoriikin tuli vaihdettua ja en mä voi kauheasti lauleskella, koska mulla ei ole pattereita mukana. Unohin sitten patteri. Eli mä en voi laulaa tätille ollenkaan huomenna. Mä menen vaan varmaan vaan käymään tätillä ja joo. Ja taas tehdään samaa mitä ennenkin. Myös eilenkin tehtiin juttua. Että ei ole mulle tuttu, että täällä tulla ja äkkiä poistutaan. Tässä on Bloodimonin levy. Nyt soi tämä Spotifysta. Joo. Mä periaatteessa voisin tehdä iltakävelyn lenkinkin, mutta siinä on oma riskinsä sitten. Kun tää voi olla susiakin.
Mä jo tänään aamulla T-matkalla kuuntelin tämän levy. Ja sanon, että tämä levy on paras. Joo, nyt on sellainen viilis, että mä en viitsi tuulata mun pottereita, koska mä en tiedä kuinka paljon pottereita on jäljellä. Joo, tänään tulee aika vähän videoita, koska mä vasta aloitin päivällä tekemään videoita ja siis YouTube-videoita. No enää mä kaikki tyttöä, koska mä muin. Moi moi näitä jonneja. Tai trolleja. Jotka tekee tota. Aina vaan. Mut joo, ei se mun ongelma oo. Ne haluu missä tota live. Joo, nyt on viikon loppu tosiaan. No, nää trollit antaa sitten näyttökertoja. Se on pääasiassa.
Maistan tablettilimeä 3 päivän päästä. Katsotaan... Seitsemän päivä vielä kesäkuuta jäljellä. Joo, nyt soi sitten tää levy, mikä on mun kädessä. Moikka, 7 päivää on siihen, että kesäkuun loppuu. Sitten on niin vielä 1, 2, 3. Ja en mä jaksa vaan laskea. Joo, heinäkuussa tulee sitten pari K18 liveä. Kiitos ilmaisesta näyttökerrosta. En mä tiedä, että trollit haluaa antaa näyttökertoja. En tiedä, tuleeko heinäkuussa tänne lyhyitä liveitä, mutta katsotaan nyt sitä sitten. Joo, nyt on sitten torstai ja mun viikonloppupäivä jo. Joo. No kiitos näyttökerrosta.
Joo, ehkä pitäisin ehkä 30 minuuttia tai 40 minuuttia. Ja sanoin, että trollit. Meinasin sanoa jonnet, mutta ehtisi peruuttamaan sen sana. Siis... Niin. Meinasin sanoa jonneja. Mun pitäisi tututella siihen trollisanaan. Niin. Joo, mun pitäisi tehdä Timotti Kurja levyykin toisen kesäkuun tai kesäisen albumin valmiiksi. Mä jo yritin tänään jo tehdä, mutta siitä ei tule yhtään mitään. Joo. Ihana se on näin ennen juhannusta tämän levy käteen. Äiti oli taas tilannut ennakkoon ajat. Musta tuntuu sitä, että kun M15 ei ole paikalla, niin trollit ei uskalla kommentoida sen takia. Mutta aina kun M15 on paikalla, niin silloin ne tulee kommentoimaan. En mä ymmärrä sitä. Kello on kohta 8 ja TikTokissa alkaa, ei mene kauan kun alkaa toi laululive.
Ei ne olla vaan käyty täällä, kun chattia ja niin. No, siinä sitten käy. Joo, papero joutuis peruna, siis perumaan juhannuskeikan. Näin pääs käymään. Mikälaisen nimi on Jon Oloksi ja tervetuloa. Tääkin oli aika hiljainen chatti. Kyllä mä saan aika hyvin selvää. On se kummallista, että katsojat ei saa selvää, kun pitää valittaa. Vaikka mä soitakin nivessä musiikkiin, niin kyllä mä saan sen ihan niinku. En mä jaksanutkaan sitten kuunnella Plodemonin levyä. No just. Jos se ei mene mopo. Kiitos näyttökerroista. Yeah.
Missä on Paul Arena? Käydä googlaa. Se ei... Onpas. Se kuulosti ulkomaankieliseltä nimeltä. Mut se on itse Helsingissä. Urheilukatu 5. No. Mä ärsyttää tän. En jaksa edes sammuttaa ton takia. Kiitos ilmaisesta näyttökerrasta. Taas oot chatti aivan hiljainen. Sit valitellaan, että missä se vastaa kommenttiin. Jotain meni pieleen, niin kai kun jo trollit ei kommentoi mitään. Jaha, puhelin ei ole edes latannut ollenkaan akkuansa. Nyt jouluruokaa, jee. Nyt jouluruokaa. Huomenna on jo perjantai taas ja huomenna pidät. Vois vaan sittenkin. Käynnistä ja... Spotify hifi näyttää olevan tulossa ja hintaa riittää. Kaustitin muuten varmaan 3 ensimmäisen kuvavuoteen vaat maailmalle. Oi joku, onks tässä? Ei kai tässä on terminaali. Ilmeisesti on. Tuttuja mappeja ehkä tulossa. Uuden Call of Duty, mikä on tuloillaan. Eli Modern Warfare 3. Ui joku. Jesta sentään.
Huomenna on jo perjantai. Mä luulin, että se olisi kesäkuun viimeinen perjantai, mutta ei ollutkaan. Lauan. Ei nyt lauantaina, vaan seuraava lauantaina on jo heinäkuu. Kiitos näyttökerrasta. Voi voi. Joo, yöllä vois tehdä. Joo. Yöllä vois pelata ja yöllä vois tehdä jotain FL Studion kanssa jotain. Jännää. En tiedä, eikö mä SoundCloudiin mitään, mutta YouTubeen meinasi tehdä jotain jännää. No ensimmäinen kommentti tuli nyt, mutta se aika varmaan poistuu heti, että onks mun mitä järkeis vastata, jos se aika poistuu. No ilta. No mä vastasin sitten kummiskin. Mä arvasin! Miks mun piti mennä ens vastaamaan noohon kommenttiin? Mä arvasin, että se poistuu. Vitsi näitä trolleja. Miksi laittaa kommentin ja sitten poistuu? Mikä järkeä? Siinä on. Ei oo mitään järkeä. Ei tarvii laittaa kommenttia, jos tekee kumminkin mieli poistua. Mitä vitsiä nää trollit tekee? En mie ymmärrä. Näitä trolleja, että laittaa yhden kommentin ja sitten poistuu. Voi voi voi. Mä en niin arvasin, mutta mä menin nyt vastaamaan. Mä arvasin sen poistua saman tien, jos mä vastaan. Mut joo, mä voisin nyt lopetella tämän live tähän ja nauttia vielä illasta ennen TikTok-liveä, että joo. Nähdään taas huomenna.